Joo, terve taas ja mulla kävi semmonen moka, että tää ei tallentanut sitä mun videoa. No en mä kauheasti oo saanutkaan tätä aikaan. Joo, mutta no. Laittakaa kommentteihin, että jos haluatte uuden aloittaa, että haluatte nähdä mitä pystyy rakentamaan tai näin. Laittakaa kommentteihin, niin haluatteko uutta, niin uudestaan aloittaa tätä, niin. Laittakaa kommentteihin, kun se mun video vähän kusi se yksi, niin. Te voitte laittaa kommentteihin, että aloitetaanko uusi vai jatketaanko tässä. En oo päässyt edes vielä Hiekkasaarellekaan, mutta no, laittakaa kommentteihin. Joo, moro!